SAK on osallistunut Helsingin Prideen vuodesta 2009 lähtien, eli tämä on 12. vuosi, kun SAK on mukana Prideissa. Miksi Pride on SAK:lle tärkeä? No me haluamme tietysti pitää esillä työelämän tasa-arvokysymyksiä ja oikeuksia kaikille työelämässä. Ja sen lisäksi tietysti monet SAK:laiset liitot ovat olleet pitkään myös mukana tässä, joten myös keskusjärjestön on järkevää silloin olla mukana ja tukemassa liittojen työtä. Tänä vuonna SAK on viime vuoden tapaan Helsinki Pridein virallinen kumppani. Mitä kumppanuus SAK:lle merkitsee? No se merkitsee meille sitä, että me haluamme niin kuin näkyvästi ja myös taloudellisesti olla tukemassa tätä tapahtumaa. Ja tietysti olla myös sitten esillä julkisuudessa Pridein yhteydessä ja sitä kautta edistää työelämässä tasa-arvoisia oikeuksia. Miten aiot itse osallistua juhannuksen jälkeen vietettävään Helsinki Pride-viikkoon? No, tällä kertaa valitettavasti ei pääse itse live marssille, että sellainen olisi hienoa, jos voitaisiin taas järjestää, mutta kun näin ei ole, niin ainakin sitten suosittelen tätä SAK, STTK ja Akavan yhteistä seminaaria, joka on 29. päivä kesäkuuta. Ja sen lisäksi on tietysti tämä virtuaaliparaati, johon sitten varmasti toivottavasti monet voivat osallistua ja käydä katsomassa. Kiitos Jarkko Eloranta. Kiitos.